TPS-päävalmentaja Santeri Raatarilla täydet 3 pistettä mukaan Oulun visiitiltä maaleen 2-1. Mitä jää tästä pelistä päävalmentajan mieleen? No ei oikeastaan jäänyt mitään muuta kuin ne 3 pistettä. Että kyllähän tämä oli meiltä heikko esitys. Olssi pelasi paljon paremman ottelun tänään, mitä he pelasivat eilen, kun ruudun välityksellä sitä kattelin. Meidän täytyy todellakin olla tyytyväisiä nyt 3 pisteeseen. Oulun vierasreissut on usein sellaisia kompastinkiviä ja vaikeita paikkoja monelle joukkueelle. Mutta 3 pistettä lähti kuitenkin mukaan. Tuleeko mieleen mitään, missä joukkueesi onnistui? No erikoistilanne pelaaminen oli hyvä. Et kyllähän tuossa toisessa erässä oltiin niin paljon jäähyllä, että siitä tavallaan voi sanoa, että selvittiin jopa, että oli yksi maali vaan niistä omia. Et erikoistilanne pelaaminen oli niinku ihan ok, että se nyt ehkä semmoisena ainoana posinostona tästä. Posinosto voidaan myös tehdä koko teidän alkukaudesta, eli nyt on nuoren syksyn 8. voitto ja keikutte sarjan kärkipaikoilla. Olette yllättynyt varmasti monet salibändiseurat, niin mikä on tämä onnistuneen alkukauden taustalla? No, tämä on ollut aika napakkaa tekemistä, että me on saatu se niinku peruspelaaminen läpi linjan semmoiseksi, että pystytään niinku taistelemaan joka ilta voitosta ketä joukkuetta vastaa tahansa tässä sarjassa. Ja tietysti meillä on ollut aika siima kireillä tässä jo toukokuusta asti, kun aloitettiin. Me on tiedostettu, että meillä on jonkun verran vaihtuvuutta ollut parin viime kauden aikana. Meillä on tässä hyvä ydin, Tepsissä voittanut ydin. Ja sitten on paljon nuoria pelaajia, ketkä pelaa niin kuin ensimmäistä toista kautta nyt näissä isoissa rooleissa miesten liigaa. Ja pitää olla niin kuin tosi tyytyväinen heidän kasvuunsa, miten he on pystynyt sitä peruspelaamista hinaamaan ylöspäin. Ja se hieno juttu näissä nuorissa pelaajissa on, että he on vähän niin kuin loppukaudesta sitten taas uusia vahvistuksia. Että he on parempia jouluna, mitä he on tänään, ja he on keväällä parhaimmillaan. Ja sen arjen pitää olla semmoista, niin kuin se on nyt tämä tulos osoittanut, että on pystytty sitä pitää semmoisena, että siellä jokainen niin kuin menee eteenpäin. Se on meidän kauden kannalta niin kuin erittäinkin oleellista, ellei jopa se kaikista tärkein asia. Sitten vielä loppuun muutama sananen atmosfääristä tämän päivän pelin ympärillä. Sekä katsomossa että ennen kaikkea kentällä oli aika tuliset tunnelmat, niin miten sitä aspektia pelistä tarkastelit päävalmentajan silmin? No kyllähän se on hieno juttu, että on tunnetta, ja me oltiin täällä viime kaudella silloin pelaamassa tupla peli, oltiin viikonloppu täällä, ja sehän oli vähän tämmönen niin kuin mini playoff sarja tai pudotuspeli sarja ja siitä jäi niin kuin tosi hyvä fiilis ja tiedettiin, että kun tänne tullaan, että täällä on nyt ollut alkukaudenkin aikana niin kuin hyvin porukkaa ja vähän ääntä, niin onhan se niin kuin hieno juttu ja herättää hyvin tällä vierasjoukkueen, kun tänne tosiaan on vähän matkaa tuolta Turustakin, taidettiin 9 tuntia tänne körötellä, niin kyllä se viimeistään sitten herättelee. Hieno juttu, että on tunnetta ja sitten, että sitä on vähän tuolla kaukalossakin, niin hyvä hommahan se on. Niin, tätä myötä toivotan sulle ja koko joukkueelle erittäin turvallista 9 tunnin kotimatkaa, toivottavasti 3 pisteestä vähän lyhentää. Kiitoksia Santeri ja onnittelut voitosta. Kiitos.